ilta kun lamppu sammu ja saapuu oikea
Sininen uni aloitti meillä tämänkertaisen Sydämen joulunteen ohjelman ja varmasti siellä kaikille tuttu oli tämä laulu. Rautavaaran säveltämä ja sanat M. Haavion. Ehkä hiukkasen vieraampi lauleja teille tai enpä tiedä. No, Kalevi Olli oli tässä kuitenkin tämän laulun laulajana ja Sydämen joulunteen ohjelmassa täällä olemme. Studiossa Liisa Helvi ja Erkki Rantanen ja myöskin meillä on täällä jouluinen studiovieras. Pauli Virta on täällä vieraana. Tervetuloa, Pauli Virta. Voi kiitos valtavan paljon. Ihan mukava tulla teidän ohjelmaan. Niin ja pitkästä aikaa tässä tämän äänitarkka ja Erkki Rantasen kanssa mietimme, kun tänne tulimme, että tästä, jos mennään taaksepäin siihen edelliseen haastatteluun, niin siitä on noin 20 vuotta aikaa. Minne se aika on mennyt? En mä tiedä, silloinhan mä olin ihan teini. Niin. Mutta aika menee vaan hurjan nopeasti, sille me ei voida mitään. Sille me voida mitään, mutta täytyy olla kiitollisia ja iloisia siitä, että 20 vuoden jälkeen me olemme olleet puhelinyhteydessä ja soitelleet sinun laulamia ja sinun tuottamaa musiikkia. Siitä ei ole kiinni ollenkaan, etteikö me oltaisiin sinua täällä Robin Hoodissa muisteltu, mutta se, että tosiaan nyt olemme tässä ja nyt ja ihan hieno asia. Ja teille kuuntelijat sen verran, että meillä tämä musiikkipuoli on melkein suurelta osilta äänitteeltä, jossa lukee joulun sininen uni. Ja tämä on Pauli Virran tuottama. Täällä on eri laulajia ja niitä sitten kuulemme kyllä tässä tämän ohjelmatunnin aikana. Mutta Pauli, vähän ehkä tästä Kalevi Ollista tai mikseikö tästä Rautavaaran sinisestä unestakin, mutta no nämä joululaut, jotka tullaan nyt esittämään tämän ohjelman aikana, niin nehän on kaikki meille periaatteessa hyvin tuttuja. On tässä pari tuntemattomampaakin laulua, mutta Kalevi Olli on oopperan suuria tähtiä. Voitti aikoina Toivo Kuulan yksi laulukilpailun ja niin edespäin, kiertänyt Eurooppaa eri oopperalavoilla ja viimeinen pesti hänellä oli sitten Helsingissä oopperassa, jonka jälkeen nyt nykyisin tiedän, että hän sovittaa musiikkia ja kirjoittaa nuottia ja säveltää ja erittäin ystävällinen ja sydämellinen ihminen. Vuosia sitten niin Kalevi Ollihan esitti Seinäjoen kaupunginteatterissa samassa musikaalissa, jossa minä olin minuna, niin Kalevi Olli esitti isäni siinä musikaalissa, kun ilta ehtii. Ja Kalevi jäi mulle semmoisen erittäin läheiseksi ystäväksi ja aina välillä olenkin kutsunut häntä tämmöiseksi varaisäksi mulle. Niin. Hänen kanssa ollaan puhuttu paljon ja menty kaikenlaista elämää läpi ja nyt sitten saa mahdollisuuden olla mukana tuottamassa tämmöisen hienon levyn, jonka nimi nyt todella on Sininen uni. Ja mä itse asiassa olen saanut valita tämän levyn otsikon Sininen uni. Vaikka nyt Sininen uni ei ole mikään suoranainen joululaulu, mutta sopii mun mielestä varsin hienosti joululevyn nimeksi. Kyllä sopii, se on ihan totta. Ja Pauli, jos vähän ajatellaan sen aikaan, kun sinäkin olit jo näitä lapsuusjouluja vietit, niin kyllä tämä Sininen unikin tuli jo siihen aikaankin jo varmaan sinne tutuksi, mutta jos nyt ajatellaan vähän näitä lapsuusjouluja, aina monta kertaa vaan mielletään ja muistot jouluna palautuu sinne lapsuuden jouluihin. Pauli, missä niitä lapsuuden jouluja vietit? No Helsingissä. Mä asuttiin silloin, kun mä olin pieni, niin Helsingin ensin Sörnäisessä, eli Pääskylän kadulla, jossa me vietettiin semmoisessa pienessä ahtaassa asunnossa jouluja, jotka oli ihan viehättäviä. Silloin ne vielä joulut meilläkin oli viehättäviä ja mukavia, mutta sitten muutettiin Meritulin kadulle vähän hienompaan elämäntyyliin. Isällä alkoi mennä vähän lujempaa elämässä ja niin nämä paikat muuttui ja joululeikit, yhteiset sellaiset, ne katosivat meiltä oikeastaan tyystin. Isä oli jouluaattona kotona, mutta sitten taas ei näkynyt ollenkaan. Reissu vei ikävä kyllä miehen jouluisinkin. Ainoa hyvä muisto, mikä oli se, että isä teki aina meillä kinkun kotona. Niin, se on ihan totta, että varmaan se sellainen kodikkuus ja sellainen yhteinen perhejuhla sitten, sehän ilman muuta katosi, että se nyt on ilman muuta selvää, että kun
siihen aikaan varmasti Olavi kierteli, kyllä oli täys vauhti päällä, niin se on ihan totta, että... Niin, no isä oli, kenestä kävi keikoilla ja yritti istua pienon ääressä ja tehdä jotain sävellystynkää. Ja sitten hänellä oli 3 levykauppaa Helsingissä ja musiikkikustantamoa ja kirjapainoa ja niin edespäin. Että kyllä se aika nyt meni. Perhe jäi kyllä ihan 5.–6. sijalle silloin. Taika, voisin sanoa näin, että aika jotenkin... Kaipaisin jotain kauniimpaa joulua, mitä meilläkään on ollut. Että, kyllä mä muistan pikkupoikana, kun sai jonkun jousipyssyn, missä oli tämmöinen kumitutti päässä, joka jäi peiliin kiinni ja tämmöisiä lahjoja. Mutta näin se aika menee. Näin se aika menee, kyllä juu, ja kyllähän niitä muistoja varmasti sitten, mutta on sieltä varmasti sellaisia ihan hyviä mukavia muistojakin niistä lapsuuden joulusta, ja varmaan joulun perinteet siellä, ne jouluruuat ja kaikki sellaiset siellä kotona varmasti koettiin niin kuin tänä päivänäkin, ja ehkä siihen aikaan se kuitenkin se yleinen joulun hiljentyminen ja se joulun rauha oli vähän erilaisempaa kuin nyt, kun nyt aloitetaan melkein jo lokakuun lopusta se joulun hössytys ja se joulun kiire, niin se on varmasti muuttunut sieltä, mitä sieltä lapsuusjoulusta tullaan näihin jouluihin. No sitähän voi ajatella pelkästään se, että kun katsoo sitä ruokatarjontaa, mikä oli 50-luvulla ruokapöydässä, niin sehän oli hyvin suppeita. Silloin syötiin kinkkua ja laatikoita ja puuroa. Kyllä. Kun tänä päivänä taas notkuu pöydät niin kuin aivan hirveitä ruokamääriä. Kyllä. Ja kuinka paljon sit joutuu kaatopaikalle ja se oikein hävettää, kun ajattelee. Kyllä, mutta vähän laidasta laitaan kuitenkin tänä päivänäkin mennään. Mennään, kyllä on joo. Hyvin paljon niitä, jotka vieläkin vaan joutuvat turvautumaan siihen, että melkein mitä vaan ja hakevat niitä ruokakasseja ja apu on hyvinkin tärkeää, että kyllä laidasta laitaan mennään. Kaikilla ei notku ne ruokapöydät, ikävä kyllä tänä päivänäkään, mutta toki on menty siihen suuntaan enemmän siihen yltäkylläisyyteen, mitä ennen. Mutta meiltä lähtee soimaan Varpunen jouluaamuna. Ja Pauli, onko tähän sinulla jotakin lisättävää vai laitetaanko soimaan? Laitetaan soimaan. Tässä laulaa Pentti Hietanen. Pentti, ja hänethän nyt kaikki tietää komeana laulana. Plus Kalevi Ollin tytär Suvi Olli. Laaksosessa järven aalto jäätynyt talvipakkasessa. Varpunen pienoinen syönyt kesäeinehen järven aalto. Pirtin portailla oli tyyppi.
taivaat taas vaimentuu. Lämpöä sydämet lyö. Rievitse on Sydämen joulunteen ohjelmaa täällä Radio Robinhoodissa kuuntelette ja meidän musiikkipuolemme on Joulun sininen uni äänitteeltä vuodelta 2009. Ja täältä otettiin sitten tässä peräjälkeen tämä Varpunen jouluaamuna, sen jälkeen Uinuu valkoinen maa, Sauli Tiilikainen ja Suvi Olli. Ja sen jälkeen Sani lauloi Petteri Punakuonosta ja varmasti tuttuakin tutumpi laulu ainakin tämä Petteri Punakuono. No sen, eiköhän nämä kaikki ole kaikki ovat tuttuja. Petteri Punakuono nyt on ehkä lapsille enemmän tuttu kuin mikään muu. Kyllä vaan, se on ihan totta. Ja tässä kun tätä jouluohjelmaa ja joulussa, joulun asioissa ollaan, niin kyllähän se joulu tietenkin lapsille on nimenomaan aina sitä joulupukin ja lahjojen ja Petteri Punakuonon ja sitä aikaa. Mutta tietenkin se on aikuisella ainakin toivotaan, että myöskin se joulun tarkoitus ja se joulun sanoma muistettaisiin ja ainakin se, että vähän hiljennyttäisiin yhteiseen joulun viettoon. Ja Pauli, jos vielä ajatellaan näitä, ei nyt ihan niitä lapsuusjouluja sen enempää, mutta kuitenkin varmasti sinullakin sellaisia aikoja jouluna on ollut, että varmasti Tapanin päivänä on keikoillakin oltu, vai onko? On, siis olen minäkin ollut. Niin, kyllä. Sitä ajattelin, että varmasti mutta monetkin keikat. Isän lähti aina jouluaaton jälkeen. Aamulla varhain, se oli sitten reissu edessä, mutta kyllähän melkein kaikki, jotka tavalla tai toisella elättää itsensä laululla tai musiikilla, niin on Tapanin päivänä keikoilla. Kyllä, tänä päivänä jo jopa joulupäivänäkin. Että joo. Kyllä se täytyy. Ennen muinoin muistaa, että kun pitkä perjantai oli niin, ja joulupäivä, niin silloin istuttiin pyhävaatteessa hiiren hiljaa jossain sohvan nurkassa ja vaudutettiin, että päivä olisi ohi. Kyllä, eikä saanut edes kyläilemään mennä. Ei joo. Ei, se oli se sillä tavalla kyllä, että silloin pysyttiin. Sellaistahan meillä nykyisin enää ole ollenkaan olemassakaan oikeastaan minään päivänä. Lapset aristelee sitä pyhän päivän herkkyyttä ja pitää olla niin siistiä. Niin, kyllä. Ja toisaalta ehkä se, jos ajattelee yksinäisiä ihmisiä ajatellen, niin toisaalta se on sen ymmärtää, että jo saa joulupäivänäkin, että on auki ravintolat, baarit, pubit, kaikki tällaiset. Nykyisin esimerkiksi Helsingissäkin on jouluaattoiltana on pubit auki, monta pubia, joka on Hesassa auki. Yksinäisillä ihmisillä. Toisaalta se englantilaisilla bubeilla, neillähän on
kulttuurissa se, että jouluaattona mennään vielä pubiin yömyssyllä. Kyllä. Että ei se mitään ihmeellistä nykypäivänä ole. Ei. Ehkä vähän säälikin, ehkä ei, mutta just ajatellen, no vaikka itseäni, mähän elän yksin. Mä nyt en tarvitse pubia jouluaattoyönä, mutta kuitenkin niin on tullut mieleen se yksi jouluaatto, kun olin yksin Agricolan kirkkoon, menin kuuntelemaan yhtä yökonserttia. Et siinä tässä meni se, mutta elämä on tätä, mitä se on. Se on ihan totta. Se on kyllä näin. Oletko yleensä käynyt, sanotaan, joulun aatossa näissä kauneimpien joululauluja, kun on aika paljon näitä kirkossa tapahtumia joulun aikaan, niin... No hyvin vähän oikeastaan. Mä oon sitten ollut itse muutamalla niin sanotulla kirkkokonserttikeikalla, mutta näitä artisteja ja tätä musiikkia tulee niin paljon radiosta nykyisin. Kyllä. Että se on niin kuin aamusta yöhön ja aamuyöhön ja vuorokaudet ympäri. Niin mä en oikein sulata niin paljon sitä joululaulantaa kuitenkaan sitten. Toki mulla on omat suosikkilaulut, jotka mä kaivan esiin, ja Jussi Björlingin jouluyö, niin sehän on aivan huikea, ja se on pakko kuunnella ainakin kerran. Kyllä, että muuten ei ole joulu, muuten ei tule joulua, jos niin. Ei kuuntele sitä. Sitten Ruotsissa on semmoinen kapellimestari, joka on tehnyt kuorolle juuri erilaisia joululauluja, ja siis tosi upea tuote, mitä mä en kyllä koskaan Suomessa nähnyt. Mutta sen mun pitää myöskin se levy kuunnella ainakin kerran jouluna, että se muuten ei ole joulua, jos sen on kuunnellut sitä. Et paljon tätä on, ja Suomessahan on niin valtavan hienoja joululauluja, että niin kuin tulette tässä kuulemaan. Niin, kyllä vaan. Mulla on erityis soittaa vielä kuin muutama laulu. No niin, tässä ajattelin juuri kysyä, että mikä on meillä seuraavana. Kerrohan nyt, Mika Pohjosta varmaan. Niin joo, Tuikkikaajo, Joulun tähtöset, ja Mika Pohjonen on aivan loistava laulaja, aivan loistava tangokuningas, joka siirtyi oopperan puolelle ja on ehkä yksi Suomen arvostetuimmista oopperalaulajista tänä päivänä. Ja olen tosi ylpeä, että Mika laulaa tässä meidän levyllä. Tuikkikaajo, joulun tähtöset, kilpa lasten tähti silmäin kanssa. Kertokaatte joulun satua, yhtä uutta, yhtä ihanaa, mieltä viihtäen kuin muinen lasna. Tuskan fe.
miksoi tähti silmät loistakaa. Kun maasson hanki ja järvet jäässä, kun silmä ja metsä autio laulut on. Käy lämmin henkäys talvisessä, kun joulu on. Ei huolta murretta kenkään muista, ei tunnu pakkaset tuikeat. Vain laulu kaikuvi lasten suista ja silmät riemusta Ja niin lauloi Ari Gröntal, kun maasson hanki, tosi kaunis kappale. Ari Gröntalista sen verran, että hän on ensimmäinen isän nimeä kantava laulukilpailun voittaja. Ja hän on myöskin oopperan esiintyjä, erittäin herkkä, pehmeääninen laulaja. Ja mun mielestä tosi komea tulkinta tästä kappaleesta. Kyllä vaan, mutta Pauli Virta, olisin kyllä vielä halunnut, tämä on erittäin hieno ääni, että täällä on 19 kaunista laulua ja erittäin kaunis äänisiä laulajia, mutta tähän kokonaisuuteen olisin kyllä vielä halunnut, että täällä olisi Pauli Virta ollut myöskin laulajana. No alun perin oli ajatus, että mä olisin mukana tässä, mutta sitten mulla tuli sellainen olo, kun mulla oli tarjolla näin upeita laulajia kerrankin. Mä halusin, että mä kokoon sen levyn näin ja jätin itseni ihan tahallaan pois. Kalvi oli, joka oli sovittajana ja tässähän oli vähän vihainenkin mulle siitä, että miksi mä laulun. Mutta mä sanon vaan, että mä haluan, että tämä on nyt tämä kokonaisuus ja sillä siisti. Niin, että ehkä ensi kerralla sitten seuraava levy, joo. Oon mä näitä joululauluja tehnyt tuota levylle. Esimerkiksi Anki Lindqvistin kanssa tehtiin yksi yhteinen tuote aikoinaan, jossa laulettiin ruotsiksi suomalaisia joululauluja ja niin edespäin. Mutta tämä levy mun mielestä sopii tähän henkeen, missä nyt eletään ja sillä siisti. Mitä seuraavana meille on sitten tulossa? Seuraavaksi valitsin tämän Kalevi Ollin jälleen kerran, koska hän nyt on tähtien tähti. Ruusujen illasta. Ruusujen ilta oli mulle vähän tuntemattomampi laulu. Mutta
varmasti moni teistä tuntee laulun, kun pääset tätä kuuntelemaan. Kalevi, ole hyvä. Maahan on laskettu vaatteita, lehtiä, oksia. Muurari Rappi nyt on matkalle lähtenyt. Noussut on satulan ratsuunsa, kuitenkin kuningas. Uskomme vahvistaa tuo tiellemme valoa. Ruusujen ilta oli tässä. Kalevi Ollin laulamana ja Sydämen jouluntien ohjelmassa täällä olemme. Ja tähän mennessä nämä laulut, mitä tässä nyt olette kuulleet, on äänitteeltä Joulun sininen uni. Pauli Virran tuottama äänite ja myöskin Pauli Virta on täällä tässä minun kanssani tässä jouluisessa studiossa. Ja Pauli, katselin tätä täältä levyltä, tätä mahtavan suurta orkesteria ja on kuoroja ja on vaikka mitä täällä, ja oikeastaan Pauli nyt olisi paikallaan, että esittelisi tähän meille tämän mahtavan kuoron ja orkesterin no täällä. Kapellimestarinahan tässä toimii Gábor Angyal, ja sitten tässä on niin kuin isot kuorot, esimerkiksi Seinäjoen operakuoro, Campanello ja Lauluflikat, ja täällä johtaa taas kuoroa Mervi Laakso ja monia muita. Tässä on niin kuin vaikea luetella kaikkia nimiä, ketä tässä on, mutta tässä on isot orkesterit kyseessä. Ja muun muassa tämä nuori neitonen Suvi Ollikin soittaa viulua täällä ja laulaa, niin kuin olemme joku saaneet kuullakin. Se on aina harmi, että joutuu jättämään pois tätä koko orkesteriskaaraa, jotka tämmöisessäkin tuotteessa on mukana ja tekee ison valtavan työn. Harjoitellaan ja sitten nauhoitetaan ja niin edespäin, mutta se on ikävä kyllä tämän orkesterin aina tämmöinen kohtalo, että ne jää jotenkin syrjään, vaikka ne suuren työn tekevätkin. Kyllä vaan. Mutta kun käy kaupassa ja hommaa tämmöisen levyn, niin siellä ne lukee kaikki nimet. Siellä ne lukee, kyllä. Eräs viikkolehti tai tämmöinen kauppalehti, vai miksi mä nyt vitti mainostaa teitä, mutta joka tapauksessa he tekivät arvostelun, jossa luki, että ensinnäkään emme yleensä näitä joululevyjä arvostele, mutta tämän levyn käsiin saatua, niin oli pakko tehdä arvostelu ja kertoa vain, että tämä levy on legenda jo syntyessään. Että erittäin hieno juttu. Ainoa harmi on tietysti tässä meidän pienessä Suomen maassa, että tämmöisille yksittäisille tuotteille, niin kuin minäkin olen, niin tämä jakelutoiminta on meille erittäin huono. Kyllä. No isot putikit ei halua, tai isot levyyhtiöt ota, vaikka kuin hienoa tuotetta tuputtaa, niin ei ne ota sitä jakeluun. Ja se on musta tosi tylsää. Ja sitten monesti on näinkin, että multa tilataan näitä suoraakin. Mutta se on niin kuin semmoista, mä en haluaisi tehdä, mutta näin tämä toimii. Näin tämä toimii, kyllä. Millä mennään, Pauli, eteenpäin? Mikä on meillä tulossa? Olisiko se nyt vuoro, jouluyö ja juhlayö? Kyllä, ja sinä laulee ja vähän enemmänkin näitä nyt täältä levyltä. Joo, tässä laulaa Sanista sen verran, että Sanihan laulaa aikoinaan yhden joululaulun, en muista sitä nimeä, mutta joka on ollut erittäin suosittu. Ja Sanihan on äärimmäisen herkkä ja ihana laulajatar. Ja hänen kanssa mun piti tehdäkin tälle levylle tämä yksi duettuma, mutta sitten mä ajattelin, että Pentti Hietanen ja Ari Gröndal, tämmöisiä
loistavia oopperan tähtiä laulaa Kosanin kanssa. Ja sitten pieni herttainen Suvi Olli laulaa tässä myöskin mukana ja soittaa viulua. Jouluyö, juhlayö, siinä oli tämä äsken kuultu laulu tältä äänitteeltä, mitä tässä nyt olemme tähän mennessä soitelleet. Joulun sininen uni, tuottajana Pauli Virta. Ja tässä kun teille kuuntelijatkin sanoin, että olisin vielä halunnut tähän kokonaisuuteen, että olisin saanut Pauli Virran laulaman laulun tänne joukkoon vielä, mutta tälle äänitteelle emme Paulia saaneet laulussa mukana, mutta iloksemme kyllä tämän ohjelmaan me olemme Pauliltakin valinneet tämän yhden laulun. Ja Pauli, kerrohan tästä seuraavaksi tulossa olevasta laulusta. No, seuraava laulu on itse asiassa se on virsi, Runebergin Kauneimmat virret nimeltä levy kokonaisuudeltaan. Ja tämän levyn tuotin joskus 80-luvun alussa alkupuoliskolla, jossa sain kunniaksi laulamaan myöskin samalla levyllä Vesa-Matti Loirin ja Päivi Paunun ja Irma Tapion ja niin edespäin. Orkesterijohtaja, sovitus ja niin edespäin hän teki Erkki Muukkonen, joka silloin oli Tukholman suomalaisen kirkon kanttorina. Ja kuten huomaatte tästä, niin on tosi kaunista jo 80-luvun alussa tehty taustat viuluilla ja puhaltimia ja niin edespäin. Erittäin kiva levy. Mä istun
viikon verran Runebergin säätiön tiloissa aikoinaan ja mun piti tehdä Runebergin runoista laulun. Ja mitä enemmän mä kaivoin niitä runoja, tuli aina esiin nämä virret. Ja mä aloin tykkäämään niistä virsistä niin paljon, mä päätin, että tämmöinen levy täytyy tehdä ja niinhän me tehtiinkin sitten. Ja oikeastaan voin sanoa, että olisi ollut kultalevyn aiheinen paikka, koska levy myi aika hyvin silloin 20-luvun puolen väliin mennessä, että, mutta en nähnyt koskaan sitä kultalevyä. Mutta ei se mitään. Levy on hieno ja tykkään itse siitä tosi paljon. Kyllä, ja tämän sinun esittämän virren nimi on täällä Outo matkamies. Kyllä. Laitetaan soimaan ja kuunnellaan. Sen sun ties, sä olet mukalainen, jos olkoon kuinka kotonaan, niin ihminen on vieras vaan ja aina matkalla. Elin aikanas sä luopua saa sauvastas sun vaelluksest tiellä. Vie tiesi kohti kuolemaa ja iäisyys kun aukeaa. Maiden merienkin taa, hän muuttolinnun johdattaa sen oikeaan määrään. Lienetkö sinä halvempi, kun hän vain johtaa matkasi, et joudu koskaan väärään. Mua syntistä ja heikkoa, sä Herra aina johdataan matkalla maailmaa. Valitsemaan autat tiet, nimärän oikeaan vie, kotini taivaassa. On raikas talvisää, ei liina kommekaan, nyt enää talliin jää. Sen kohta valjastan, rempienen eteen, ja sitten joutuin matkahan, me käymme riemuiten. Kulkuset, riemuin helkkäilee, talven valkohiutaleet ne kilvan leijailee. Rekehen, nousen matkaamaan. Lumi alla jalasten se laulaa lauluaan. On ryjyn alla lämmin, kun lunta tuiskuttaa. Nyt liinakkomme kiitää ja valkoinen on maa. Kulkuset, riemuin helkkäilee. Talven valkohiutaleet ne kilvan leijailee. Toiseen maailmaan tää retki meidät vie, niin puhtaan valkeaan
käy liinakkomme tie. Taas tuulen humina, nyt puiden latvat soi. En retkeä mene milloinkaan, kai unhoittaa mä voi. Kulkuset, kulkuset, riemuin hyppäilee. Talven valkohilta lehti virran meijailee. Rekehen, rekehen, nouse matkamaan. Lumia alla ja lasten sen alla ammuvaan. On ryhjyn alla lämmin, kun lunta tuiskuttaa. Nyt liinakkomme kiitää ja valkoinen on maa. Kulkuset, kulkuset, riemuin hyppäilee. Talven valkohilta lehti kilvan leijailee. No, joululauluista kun puhutaan ja niitä soitellaan ja kuunnellaan, niin varmasti niihin kuuluu myöskin sitten yhtenä kulkuset. Se kulkusethan on semmoinen laulu, jota ei voi oikeastaan ohittaa. Ei semmoista voi. Minä jopa lapsena, kun laulettiin. Se on ihan totta. Muistan semmoisenkin, kun mä aikoinaan Ruotsin TV teki kaksi isoa ohjelmaa, jossa kerrottiin suomalaisesta joulusta, jouluruuista ja niin edespäin. Ne oli sitten jostain syystä kuullut, että mä teen hyviä jouluruokia. Ja ne kutsui mut tähän TV-ohjelmaan tekemään suomalaisia jouluruokia. Ja tähän sitten väännettiin kauhean innolla. Oli tosi kiva tehdä, mutta kaikkein hauskinta, mikä tässä oli, oli se, että me tultiin siihen punaisen torpan luokse, missä tämä nauhoitus tapahtui hevosilla ja reellä, ja siellä soi kulkuset mukana. Oi hieno. Se oli siis niin kaunis ohjelma, että mä oikein harmittaa, että semmoista ei ole nähty täällä Suomessa. Se olisi... Niin, varmasti. Ja sitten se, että minä sain pikku jätkä Suomesta tulla Ruotsin TV:ssä tekemään suomalaisia jouluruokia. Ja ne oli tosi onnistuneet, niistä on tullut reseptipalautusta aika paljon. Voin sanoa, että vielä viime vuonnakin tuli Ruotsista palautusta siitä. Ja Suomessahan on tapana, että useammat ihmiset aina tuuppaa sen kinkun uuniin. Ja uunissa se kuivuu aika paljon. Kyllä. Kun taas mä opin isältäni sen, että kinkku pitää keittää. Keittää, joo. Ja sitten vasta kuorottaa sen uunissa. Ja niin tehdään myös Ruotsissa. Että en sit tiedä, minkä takia isä on tämän keittosysteemin aikoina itsellensä ottanut, mutta sopi vallan hyvin sitten tähän ruotsalaiseen yhteiskuntaan, koska sielläkin on tapana keittää se kinkku. Kyllä. Mutta se ohjelma oli tosi kaunis. Olisi erittäin kiva nähdä se joskus, mutta luultavasti en saa nähdä sitä. Mutta se kulkusista. Pitää kysyä jostain, että eikö se on SVT:n omistuksessa oleva. Kaksi tämmöistä erillistä ruokaohjelmaa. Pitää kysyä, jos se sieltä löytyisi ja toivoa niin kauheasti, että se lähetettäisiin ja nähtäisiin täällä Suomen TV:ssä sitten. Joo, no se olisi ihan mukava. Pitää toivoa. Tämä kulkusta laulajiin. Sanista olet jo tässä puhunutkin, mutta Jyrki Korhonen ei ole tullut vielä esille. No Jyrkihän on ja oopperan suuri laulaja. Ja varmasti moni Suomen kansalainen tietää, kuka Jyrki Korhonen on. Voisin suositella käymään oopperassa. Niin, kyllä. Ei pidä kyllä. Suomalaiset usein pelkää tätä oopperaa, että se on liian hienostunutta. Ja niin kuin se välillä tuppaa ollakin, että hienostellaan liikaa oopperalla, mutta sitä se ei todella ole. Kyllä se on ihan kansan menoa tämä ooppera. Niin kuin se on ollut kautta satojen vuosien ympäri Eurooppaa, että oopperaa mennään ja on nämä hienostoaitiot ja sitten on kansanaitiot. Että sinne vaan katselemaan, se on tosi upeata näytöstä, mitä siellä saa nähdä. Kyllä. No jos me tässä puhuimme, että kulkuset kuuluu jouluun ja joulun aikaisiin lauluihin, niin varmasti kuuluu meillä tämä ohjelman viimeksi kuultu laulukin. Oi jouluyö. Varmasti se on myöskin yksi sellainen. No oi jouluyöhän on klassikkojen klassikko oikeastaan joululauluista. Kyllä. Ja miksi mä halusin tämän niin kuin viimeiseksi kappaleeksi? Ensinnä
on laulu itsestään, se on niin komea. Sitten toiseksi Juha Uusitalo, joka elätti itseänsä orkesterissa huilistina ja soitti huilua operan orkestereissa ja niin edespäin, kunnes hänen vaimossa sanoi kerran, että sulla on niin upea ääni, Juha, että miksi et sä kokeile laulaa joskus jotain itsekin. Että... Niin kuulemma Juha oli ottanut nuotit esiin ja alkanut kaivelemaan ja laulamaan. Ja yhtään tekee häntä kysytään ympäri Eurooppaa eri suurille estradeille esiintymään laulajana eikä huilistina. Ja täytyy sanoa, että mä oon vielä enemmän ylpeä siitä, että tämä Oi jouluyö on ensimmäinen levytys, jonka Juha Uusitalo on tehnyt laulajana. Hieno asia, ja tässä saamme kuulla sen sitten tosiaan tähän hyväksi lopuksi. Tosiaan Sydämen joulunteen ohjelma oli tällä kertaa tämä kuuloinen, ja Juha Uusitalo saa meillä nyt sitten laulaa tämän Oi jouluyön tämän hyväksi lopuksi. Ja Pauli Virta, sinulle oikein kaunis ja lämmin kiitos, ja ennen kaikkea nyt sitten tätä uutta tulevaa vuotta. Sille vaan kaikkea hyvää, onnea niin musiikissa, kaikissa mitä sitten teetkin, niin onnea ja menestystä ja totta kai terveyttä ja voimia ja kaikkea hyvää. Sitä samaa teille ja hyvät kuulijat, teille valtavan paljon terveisiä. Kiitoksia ja kiitos kuuntelijat. Orjuus on poissa, veljes vain.